No niin, tervepä terve. Ja nythän olisi testissä sitten tämä HK:n taikinajuuri et kivi arina uuni pizza mallia kebab. Ja tää on niitä, näitä on usein useampia näitä saman sarjan tuotteita. Tää on joku 3 euroa Prismassa hinta tälle. Niin, katsotaanpa. Tuossa on vähän noita ohjeita. Ja nyt tein tämän mikrossa, mulla on vähän kiire tässä, niin tietenkin uunissahan se tulisi paras. Tuossa näkyy nuo ainekset ja mun se, kun miten se on tuolla, se on jo tuolla mikroon menossa, että laitetaan mikro päälle ja palataan kohta asiaan sitten. No niin, siinäpä on nyt 2,5 minuuttia oli tuossa mikrossa. Katsotaan minkälaista tämä on. Ainakin näin äkikseltä, kun kokkeli, niin tosi pehmiäksi meni tämä. Ainakin tämä eväs. Onpa tuosta niin. Maistiais, että menikö tämä kuinka kuumaksi. Että. Tämän näköinen. Joo. Onko tässä chiliä tai jotain? Ei tässä ainakaan ole. Äkin kyllä katsottuna mainintaa. Mutta sanoisinpa näin, että tässä nyt kun on pari palloa nyt tätä syönyt, niin vähän on samantyylinen koostumus kuin siinä Kivikylän eväässä. Näitä on, tääkin näyttää siltä, että uunin kautta voi pitäisi käyttää. Saahan tuohon pohjaan vähän rapsakkuutta. Niin. Kyllä tää niinku mä annan tälle arvosanaksi 3/5. Mutta kyllä tämä niinku ihan tuommoisena välipalana voi vielä menemään vaikka ruokatauolla tai kahvitauolla tai jotakin tämmöstä. Tai ihan sillä vaan. Mutta 3 euroa niin on ehkä pikkusen minun mielestä liikaa tälle. Täytyy katella sitten muutkin tuosta tuoteperheestä sitten niitä samoja näitä lättyjä. Niin. Eikä tässä sen kummempia kuin kiitos kun katoit ja muistahan tilata kanava. Se on moro.